Moi vaan kaikille! Ajattelin tehdä nyt teille videopostauksen, kun niitä ei ole vielä tullut. Niin ajattelin esitellä teille tässä nyt näitä niin Valtterilöytöjä. Tosiaan lähdettiin eilen siinä 7 aikaa Valtterille Rean ja Sannan kanssa. Mutta joo, eli nyt ekaksi tässä on tällainen Jeansricon pinkki korkeavätäröinen satiininen hame. Hintaa oli euro. Sitten tällainen kultainen neulostoppi. En tiedä mistä tää on, koska ei oo lappua tossa. Tälläkin oli hintaa euro. Joo, ja sitten Saran tämmöset shortsit. Nää on sellaiset vähän korkeavyötäröiset. Nää oli tosi kivat päällä mun mielestä. Ja hintaa niilläkin se euro. Ja sitten kappalin tällainen niin tälläkin oli hintaa euro. Sitten mä löysin 2 tällaista kivaa mekkoa. Mut musta tuntuu, että tää toinen on kyllä enemmän toppi, kun tää on sen verran lyhyt. Tää on Asokselta tän näkönen. Ja täällä oli hintaa 2 euroa. 2 euroa. Sitten tää toinenkin maksoi 2 euroa. Tätä mä en tiedä mistä tää on. Mutta tää oli vissi ihan uusi, koska tässä on vieläkin noi hintalaput. Tää on vähän pidempi mallinen. Tällainen. Sitten tässä on edes tämmönen kaunis koristelujuttu. Mut se oli vähän rikki tosta. Niin mä ajattelin vähän korjata sitä. Samalla kun mä nää pienennän. Semmonen. Sitten mä löysin pari kevättakkia. Toinen on tämmönen vaaleankeltainen. Tää on vähän ohuempi kuin toi toinen. Sitten tässä menee niinku napit tälleen molemmin puolin. Ja siitä tulee vyö tähän. Tälleen. Hintaa tällä oli 3 euroa. Ja mun mielestä oli tosi ihana, kun mä tykkään ihan sikan noista pastellisävyistä. Niin tää oli mun mielestä tosi kiva. Sitten toinen on tämmönen beige refleksin takki. Tää oli mun mielestä päällä ihan tosi kiva. Tää ei vaan nyt saa oikeuksia tässä videolla. Tää malli, mutta tää oli mun mielestä tosi kiva. Hinta oli myös 3 euroa tolla. Sitten mä löysin valkoisen jakun tai blazerin, mitä mä oon etsinyt tosi pitkään kaikista kaupoista. Mistä ei ollut sellaista kivaa, niin eilen mä sit löysin sellaisen, mutta se oli koko L, ja sit se oli vähän lihanen, niin mä pesin sen ja sit mä täytyy vielä pienentää sen, niin toivotaan, että siitä tulee kiva. Mutta tosiaan se oli Zarasta ja hinta vaan 3 euroa, niin olihan siitä pakko ostaa. Ja sitten vielä tämmöset supersöpöt tennarit kevääksi Biancosta. Nää on siis tällaiset mustat. Sitten mä en nyt tiedä näkyykö oikein siinä kameralla, mutta nää on tosiaan tämmöstä mustaa pitsiä tästä päältä. Että tosi kivat mun mielestä. Sitten on tämmöset satiiniset nauhat. Ja hinta oli vaan 2 euroa. Että tosi kiva löydös mun mielestä. Muuta mä en tällä kertaa löytänyt. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Ja sanokaa vaan, jos teillä tulee jotain toivepostauksia tai haluatte lisää videoita tai jotain. Mä toteuttelen niitä ihan mielelläni sitten teille tässä hiihtolomalla. Mulla ei nyt ollut muuta. Moi moi ja pitäkää hauskaa hiihtolomaa!